Joku viisas on joskus sanonut, että neuvotteluhuoneessa voidaan kehittää vain ja ainoastaan neuvotteluhuoneita. Se kannattaa muistaa seuraavan kerran, kun istuu kehityspalaverissa. Erityisesti silloin, kun parannetaan jotain olemassa olevaa toimintaa tai prosessia, niin pitää mennä paikan päälle sinne, missä se toiminta tapahtuu. Katsomaan, että miten se prosessi käytännössä toimii. Se on jotenkin liian helppoa tuijotella vaan jotain Exceliä ja mittareita neukkarissa. Dataakin on tietysti hyvä olla, mutta sen lisäksi pitää aina tutustua myös käytäntöön, jotta ymmärtää ihan oikeasti, mitä niiden mittareiden takana on. Näin etätyöaikana ei ehkä tietysti voi mennä ihmisten kotiin katsomaan, että miten jonkun työn tekeminen sujuu. Mutta siinäkin tapauksessa, että kaikki työ tapahtuu tietokoneella, niin voidaan käydä ihan käytännössä läpi niitä asioita, mitä siellä prosessissa oikeasti tapahtuu, eikä vaan keskustella niistä. Jos aihe kiinnostaa, niin tutustu nyt mun täysin maksuttomaan Lean Six Sigma White Belt-kurssiin. Linkki siihen löydät jostain siitä alhaalta.